päätöserää pelattuna, kun Väyrynen pitää kiekon alueella. Siekkinen polkee kiekon perään, menee nurin tilanteessa, mutta saako Keupa pidettyä kiekon alueella. Turtiainen, Rutanen takaisin Turtiaiselle ja sitten viivaan. Siellä on Väyrynen viivamiehen paikalla ja ruoska laulaa. 4-1 Janne Väyrynen, ja se on tuo Väyrynen, kun se laukoo, niin se lähtee niin sieltä varpaista asti tuo lämä. No joo, pituutta on varmaan lähes 2 metriä, niin kyllä tosta varresta, kun tuon jysäyttää liikkeelle tuon kudin, niin kyllä se lähtee. Väyrynen vie kotijoukkueen 4-1 johtoon, ja tästä vielä uusintana pikkasen eteenpäin, ja sitten se on painava se laukaus, kyllä, kun se lähtee. Kyllä. Hieno sieltä kanssa. Sillä kun Väyrynen karvaasi, kannattaa pitää silmät auki. Hänen tuo ulottuvuus saattaa päästä aika helposti yllättävästi. Voi tulla tietenkin myöskin näitä! Ja siellähän se on! Väyrynen se puttaa sisään. Se vähän nyt hävii Möderiltä. Ja sitten tietenkään hänen piikkiinsä voi laittaa. Hän ottaa ensimmäisen kudin kiinni. Mutta siellä on Väyrynen. Ja toi on semmonen äijä, että se noista yleensä on hirveesti kysele, jos siinä maali roikkuu, mikä saa käydä omiin nimiin ottamassa, niin kyllä se sen nyt puttaa, jos joku tässä sarjassa. Janne Väyrynen, erittäin vaarallinen maalintekijä ja monen vuoden ajan tässä sarjassa ollut, ja iskee tämän pelin ensimmäisen luukun, se on ihan tuton omasta virheestä lähtee. Jälleen tulee Keupo. Väyrynen. Niin, no seuraava paikka. Nyt pitää tapahtua jotain. Nyt pitää vaihtaa veskari ja ottaa aikalisä ja tehdä kaikki mahdolliset temput. Eikä mä todellakaan sitä Möderille laita, eihän hän noin mitään mahda. Hänet on jätetty aivan bussin alle. Lonkka maaliin ja aikalisä vaikka tähän, ja ei. Tää on 10-0 tätä menoa. Keupa voittaa aivan joka ikisen kaksinkamppailun. Se on jatkuvasti slotissa äijä vapaan aikana, kun on sen luokan sälle ja Janne Väyryset ja muut, että hei. Hei noista kysele, he laittaa kiekkoa pussiin, se on Janne Väyryset.